Edustaja Laakso. Puhemies! Haluan todellakin hallitusta kiittää etenkin tästä starttiraha-hommasta. Tämä oli todella hieno juttu, että saadaan starttiraha nostettua 12-18 kuukautta, koska tämä on sanomatta selvää, että etenkin noin vajaa vuosi sitten oleva yritys, jos on laitettu pystyyn, ja tässä koronan tilanteessa tuli se tilanne, että starttiraha loppuu ja onkin hommatkin loppunut samalla, ja se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että jouduttaisiin lopettamaan koko yritys. Esitän hallitukselle kiitoksen tästä esityksestä. Edustaja Kontula. Arvoisa puhemies.